Tällä videolla paljastan hämähäkkivalokuvauksen uusimmat salaisuudet. Ensin aivan uusi keksintöni nimeltä puolen desin ihme. Siihen tarvitaan keittiön mittakuppeja, rautasaha, hiekkapaperia, porakone, laudan pätkä ja taskulamppu. Lisäksi tämmönen läpinäkyvä kamerasuodin mallia, protektor tai UV-filter, joka tapauksessa tämmönen vähän niin kuin läpinäkyvää lasia oleva suodin. Puolen desin mittakupista sahataan tämä kuppiosa pois, rautasahaa käyttäen. Hiotaan tasaiseksi. Laudan pätkään pitää saada reikä, johon tämä taskulamppu mahtuu just sopivasti. Näin. Mulla on tässä pari vähän erikoisempaa poranterää, mutta kyllä homma onnistuu vähän tavallisemmillakin. Ja kuvaushan menee sitten näin. Mulla on tässä tämmönen saunajakkara, joka hoitaa pöydän virkaa. Siihen pannaan lauta. Sitten taskulamppu päälle. Siihen pannaan nyt tää mittakuppi sitten tohon noin. Ja sitten ei muuta kuin hämähäkki sinne sisään. Hämähäkki sinne sisään, täytyy varoa, ettei se karkaa, ja siihen laitetaan sitten tämä lasi päälle näin. Nonni. Nyt kun hämähäkki on siellä puolen desin kupissa, aloitetaan kuvaaminen. Tärkeää on kuvata suoraan ylhäältä alaspäin, ettei toi suodinlasi aiheuta vääristymiä. Salamaviritys mulla nyt on tämmönen, joka pysyy tässä paikallaan. Se voi aivan hyvin tehdä kiinteälläkin salamalla, jonka asettaa tuohon väliin ja laukaisee sen vaikka langattomasti tai langalla. Silleenkin voi tehdä, mutta mulla se nyt salama pysyy tuossa mukana. Ja sitten näin. Tarkennus tehdään siirtämällä kameraa ylös ja alas. Automaattitarkennuksen pitää olla pois päältä. Siitä ei ole mitään iloa tämmöisessä lähikuvauksessa. Sitten vielä toinen tekniikka, joka on viritetty versio mun vanhasta jogurttipurkkistudiosta. Siihen tarvitaan nyt uutena keksintönä tämmönen taso-ledivalo. Ja totta kai se vanha kunnon jogurttipurkki, jonka mä oon leikannut tämmöisestä 0,5 litran jogurttipurkkijutusta. Ja leikataan reunat pois, sit saadaan tommonen pehmeä reunainen tälleen näin. Ja idis on nyt, että tää teipataan tähän valo on kiinni, niin että valoa tulee koko ajan. Näin, nyt kun laitetaan valot päälle, täysille valot ja tosta päälle, niin nyt tuolla sitten on tommonen mukavan tasainen valo. Ja laitetaanpa sitten hämähäkki tänne studioon. Ja kuvaus tehdään taas niin, että tarkennus manuaalille, ei missään nimessä automaattitarkennus. Salamaa ei automaatilla sekään, vaan siihen laitetaan manuaalilla sopiva valaistus, sopiva aukko linssiin. Ja sitten lähdetään tälleen kuvaamaan, että käsin pidetään tuota tarkennusta päällä. Tarkennetaan siis siirtämällä kameraa ja hämähäkkiä kauemmas tai lähemmäs toisiaan.
on se etu, että nyt kamera ja hämähäkin välissä ei ole mitään lasia, vaan se näkyy tuosta suoraan, niin siitä ei ainakaan tule minkäänlaisia vääristymiä tai heijastumia siitä lasista. Semmoisia vinkkejä tällä kertaa. Pistäkää he kommentteihin kysymyksiä, jos jotain epäselvää. Ja mäkin laitan tästä vähän näistä mun varusteista ja muista, niin laitan tietoa tuohon alle sitten selostukseen. Hyvää kesää kaikille! Thank you.